keskity. 140 makso. Yksi parhaimmista ikinä. Hemmetin hyvää huomenta. Eli nyt kun mä oon tässä vähän aikaa köpötellyt ja tuhonnut tämän mun aamut sufeen, niin tonne kyseiseen kauppakeskukseen, kunnon ruokakauppaan ja siitä sit hotlalle. Pysähyin tähän näin tuhoamaan tämän mun aivan jäätävä bangeri cappuccino ja mulla on sulle vaikka mitä kaikkea kerrottavaa, mutta nyt tässä ihan ensimmäisenä pitää point outtaa semmonen juttu, että siis tää tosiaan vähän tihuttaa vettä. Nyt on 13.5. Helsinki, Barcelona. Eli huomen pääsee Suomeen lämmittelee. Mä tiedän oikein mitä signaalia tää maailma antaa mulle. Ekaksi lento myöhästyy muutamalla tunnin, sitten varmaan historia ensimmäinen tämmönen keissi, kun suurin osa yhdestä viikosta on kylmempää kuin stadissa tähän vuoden aikaan. Pari ekaa päivää oli ihan jäätävää, joku +23 olin poolilla, otin vähän täniä, vähän paloinkin jopa ja näin, mut sitten alkoi jotenkin olla ihan hirveä galas, mut en valita. On ollut todella jees. Tapa. Mä tykkään tehdä silleen, että kun löytyy hyvältä sijainnilta hyvä ruokamesta, niin sitten aika lailla käy siinä samassa. Toki mä oon käynyt muuallakin syömässä, mut silleen, että se on aika pettymys, jos sieltä sitten tulee huonoa safkaa. Et mennään sinne, mikä on todettu hyväksi, mikä on helppo. Tänne ei kuitenkaan olla tultu nyt syömään, vaan eksploraa ja pitää itteensä mintissä. Relaxed outfit. Checki. Paras asia ehkä ikinä tämmönen sporttilätsä, tää on HMS. Tää paita on Uniqlo, jolle mä annoin just vähän yläpeukkuu. Vaikka itse sanonkin, niin tää on aikamoinen lifehacki käyttää tämmöstä pientä kaulakorua ja sitten ripustaa sun kauniit aurinkolasit siihen. Uikkarit Black Horse mätsää tohon lippiksen viivaan kivasti. Ja kyllä, mulla oli äsken ulkona ihan hemmetin kylmä. Mä näytän, mitä mä oon kopannut täältä. En ihan älyttömästi kaikkea. Se oli tavoitekin, että mä tiedät sä, mä hillitsen itteni Jarasta tämmösen täydellisen beiget. Ei saa mitään selvää. En tietenkään tälleen rokkaa, mut siis tällaisia niinku hyvin kesäisiä camp paitoja. Nää on camp shirt nimeltään. Liivi. Jarasta nää paholaiset, mitkä on tuhannut mun jalat. Niillä on tällä hetkellä tosi hyvä kävellä näiden sukkien kanssa. Mä oon tosiaan ensimmäistä kertaa yksin reissaamassa ja mä oon tässä ehtinyt kelailla ja listaamaan mun päähän semmosia oivalluksia, mitkä on johtanut siihen, että tää reissu on ollut ihan hemmetin hyvä eri lailla kuin se on aikaisemmin ollut, kun ollaan kavereiden kanssa oltu reissussa. Ja nyt sulla on sun elämässä paras tilaisuus ottaa haltuun mun vinkit yksin reissaamisessa. Mikä on se, että kuinka pysyy hyvässä kunnossa, kuinka viettää semmonen freshi reissu, että sä heräät aikaisin, sulla on hyvä fiilis, sulla on paljon energiaa, sä et oo heti muutaman päivän jälkeen turvonnut, vaan sulla on niinku oikeesti hyvä ja freshi olo. Mä oon onnistunut luomaan itselleni semmoisen strategiaa, että mulla on semmonen lomafiilis, mä syön ulkona joka päivä ja en mä ihan hirveen turvannut oo. Kaikki lähtee siitä, että jos sä oot hotellissa, niin sä et ota aamupalaa. Kun sä heräät, sä alat nesteyttää, sä meet sinne beachille, sä meet sinne poolille ja sä paastoot mahdollisimman pitkään. Etenkin reissussa se on ihan naurettavan helppoa. Sun vaan pitää muuttaa sun ajattelutapaa. Kyllä ihminen selvii syömättä, herra jestas, ja etenkin, kun sä oot reissussa, sä nautit siitä uudesta ympäristöstä, siitä lämmöstä, et sä tuu edes ajatelleeksi mitään ruokaa, nesteytä hyvin, juo paljon Monsteria. Toinen juttu, mikä meni meikäläisen vähän jopa liian hyvin, eli tää mun hotelli on 500 metriä tosta kauppakeskuksesta, jos mä just olin, ja siellä on tämmönen oikeasti kunnon ruokakauppa. Älkää menkö niihin pikku supermarketteihin, jos on kaikki ne sipsit ja karkit siinä houkuttelevasti esille, ja siellä ei oikeasti ole yhtään mitään. Menkää kunnon ruokakauppaan, ja ostakaa nämä asiat. Sitä Monsteria, ja paljon. Vettä. Mandariineja, nämä on ihan hemmetin hyviä täällä. Naani, riisikakkuja, avain kaikkea, eli paljon proteiinia. Kun sä oot saanut sinne sun kämppään tai hotellihuoneeseen sitä fillinkiä, niin jatka sitä paastoamista. Vedä se niin pitkälle kuin mahdollista, ja sitten tulee sen aika, mikä nyt itsellä on ollut silleen, sanotaan, jos mä oon herännyt. Mä oon nukkunut täällä vähän normaalia pidempään, joskus 9-10 herännyt, niin ensimmäisen kerran mä oon saattanut syödä jossain 2-3 aikaa. Ja sit sä tuhoat näitä sun eväitä, mitä sulla on täällä. Siinä on ateria 1, 2, joku 3-4 tunnin päästä ulkona. Sä voit ottaa siihen bissen toisenkin, sä voit syödä ihan mitä vaan. Ja sitten illalla sä taas palaat näihin sun juttuihin, niin se on siinä. Sä et tarvii yhtään enempää, kun sä vaan teet sen päätöksen. Tämmönen hurmaava kirjahylly, missä mä voin pitää näitä kampeita. Siellä on lisää proteiinia. Ja jos sä vieläkin mietit, miksi mä laitoin baby oli tossa aikaisemmin, niin joo, se oli virhearvio.
Kiitin. Keskity. Jos mä pystyn keskittyä treeniin reissussa, samalla kun mä vielä kuvaan, niin säkin pystyt. Täällä pätee ihan samanlainen suunnittelut. Ota mieleen vaikka se toistomäärä, minkä sä teet ja mene siihen. Treenaa visiolla. Jos se on pelkästään biitsipumppi, se ei tule yhtään mitään. Treenaa ihan samalla lailla kuin himassa. Huomaa, että tuo Jaffa ei ole paistellut täällä ihan hirveästi. Mä oon oikeasti yksi. Olisiko sieltä nyt tulee ensimmäiset ihmiset, mutta niinku, joo, aika jepa. En valita. Ja ei ole oikeasti mitään niin jees, kuin pötköttää, ottaa täniä ja lukee kirjaa. Onneksi pääs saunaa lämmittelee. Jos sulla ei ole höyrytin reissussa, niin ootko sä edes mies? Nyt saa syödä. Jos sä oot oikeesti tosi nuori, 21, 22, 23, sä oot vetämässä niitä ensimmäisiä reissuja kaveriporukan kanssa, niin herra jestas soiko, älä mieti mitään tällaisia juttuja. Dokatkaa joka päivä. Mä taisin olla 20-21, kun mä menin kavereiden kanssa ekaa kertaa reissuun, niin kyllä se oli semmoista dokaa. En vaihtais päivääkään pois. Silloin jakso, ja oikeastaan mulla, koska siinä vaiheessa jo mulle oli rutinoitunut treenaaminen ja hyvä ruokavalio ja kaikki semmonen monta vuotta ennen sitä reissua, niin mä kyllä pysyin ihan hyvässä mintissä, ei siinä mitään. Nyt kun sit alkaa olla 27, eri asiat luonnollisesti kiinnostaa. Jos sä oot enemmän niin kuin siinä vaiheessa, että mennään kavereiden kanssa ja pidetään hauskaa ja näin, sit tää homma ei välttämättä ole ihan ajankohtaista sulle vielä. Täytyy kyllä sanoa, että tää on yksi parhaimmista reissuista ollut ikinä. Sä voit päättää tasan tarkkaan, milloin ja minne sä menet syömään ja sulla on paremmin silmät ja korvat auki, kun välillä vaan haahuilet silleen, että sä oot vähän niinku eksyksissä ja sit sä näet semmosia paikkoja, mitä sä et näkis sun kavereiden kanssa ja sulla tulee paljon enemmän mahdollisuuksia verkostoitua muiden kanssa. Maailma on paljon avoimempi sulle. Nyt alkaa olla outfit hänessä. Ja kun te käytätte kesällä niitä tyylikkäitä pellavahousuja, niin älkää pilatko teidän luukkii sillä, että te tungette ne taskut täyteen kamaa. Eli sen takia te tarvitte tämmösen Lady bag. Sitten jalassa on nää slipon kengät, joita ei oo pilattu sukilla. Kattokaa miten kesästä meininkiä. Mulla on tässä pari tuntia aikaa ennen kuin mä lähden Gabil sinne final. Ai ei nyt välttämättä final, mut siis no ravintolaan paljastetaan nyt sen verran. Oikeastaan aika helppo. Jengi kuitenkin pahastuu, jos mä en käy isolla kirkolla. Noni, se on nyt pois alta. Mä muistan, kun mun alkuperäinen plääni oli semmonen, että Prodesatsien jälkeen söisin siellä Raflassa, mut mä kävelin tästä ohi ja huomasin, että täällä on Five Guys. Mä en edes tiennyt, että Varsas on tämmönen, ja tää on jostain syystä vaan nyt ollut semmonen, että on aina halunnut mennä ja testaa, eli let's do it. Mä oon sit sellanen, että mä en todellakaan liioittele asioita. Mä sanon asiat suoraan, jos mä en tykkää jostain, niin mä en tykkää, mut tää on ehkä yksi parhaimmista ikinä. Menin tuohon kassalle ja kysyin, että what's your signature burger? Se ei oikein osannut sanoa mitään. Mä vaan otin, että ei oo cheeseburger ja sit siellä perus salde ja jalapeno ja kege. Se on siinä simppeli. Kun paastoo, treenaa, niin voi syödä oikeasti melkein. Ihan sama kuka sä oot, sä voit syödä melkein miten sä haluat. Eli tää ei haittaa yhtään mitään. Mä oon vetänyt tälleen just niin kuin mieli tekee koko tämän reissu ja ei turvata yhtään. Ja mä oon oikeesti edelleen... Mä oon edelleen ton burgerin tuhoamisen jälkeenkin sitä mieltä, että toi oli oikeesti paras ikinä. Mä alus mietin vähän silleen, että mitä hittoa 10-50 burgerista, mut nyt mä ymmärrän. Ei täs ihmeempiä, siinä oli kirkko ja siinä oli Five Guys ja mulla on vielä tässä aikaa. Mä vien teidät yhteen mestaa ennen Final Bossia. Won't you, yes.
Kyllä se sade loppuu, kun uskoo vaan tarpeeksi. Ei yhtään pelottanut, että meneekö toi ovi kiinni. No sattupa sopivasti. Tää näkyy koko hemmetin. Nyt on. Jaffa paistaa. Täällä on kyllä ihan uskomattoman epävakaata ollut. Et välillä sataa ja välillä paistaa. Mutta onneksi toi sade on kumminkin ollut semmoista aika tihuttavaa, että se ei ole haitannut niin hirveästi meininkiä. Please. Ei tälleen kun pilkuttaa vaan, niin älä huoli, kyllä me päästään seuraavaan lokaatioon. Kyllähän noita takseja nyt menee. Hotel Nobu. Mä oon käynyt tuolla kerran aikaisemmin ja siitä inspiroituneena, niin lähdetään katsoa miten toimittelee tällä kertaa. Kyseisessä mestassa ei voinut oikein leikkiä tän aika massiivisen järkkärin kanssa, mut ei hätää. Mä snaippasin mun älypuhelimella muutaman klipin sieltä, elikkä Espresso Martini, Estrellan Yellow Tail Jalapeno. Tuli tämmönen Rock Shrimp Tempura. Sitten se kysyi, että oletko me jotain juotavaa. Sitten mä sanoin silleen, että okei, jota sun lempijuoma. Se laittoi mulle Perfect Matchin, se oli ihan hyvä. Pitihän se nyt ottaa vikan illan kunniaksi vähän jälkkäri. Siinä oli 3 eri sorbettia. Ihme kulhos, missä oli jäitä siinä alla. Se oli ihan tosi eksoottinen setti. 140 makso, ei mikään ihan älytö. Toivottavasti viihdyit, sait itsellesi inspiraatio, vinkkejä, mitä ikinä. Heitä kommenttia, mihin sä oot reissaamassa seuraavaksi tai mihin sä haluisit reissata seuraavaksi ja mitä ajatuksia tää herätti yksin matkustamisesta.